Torstaita vaan. Huomenna olisi vapaa päivä, jos saadaan vaan Matsudalle toi huolto sovittua. Tuntuu olevan niin hemmetin vaikea saada puhelimella varattua noita huoltoaikoja. Kyllä se auttaisi toi kielen opiskelu. Tässä opetella semmoinen autotekninen kieli. Olisi sitten helpompi auton kanssa toimia ympäriin. Ja pitää sitten tehdä silleen, että huomenna kun mennään, jos mennään, mä kyselen sitten ne laakerit ja ton remmiin ja kiristiasia. Paljon helpompaa kuin voi näyttää, että toivotaan, että siellä Mazdalla nyt on joku, joka vähän osaa englantia. Eli joo, torstais mennään. Viikonloppuna on taas ajamista paljon. Nyt ajattelin, jos menis vaan ihan tosta sukunvittia pitkin. Pitääkö käydä tuossa automaatilla? Siinä oli tosiaan kiinalaisturistit tehnyt töitä kiinalaisravintolassa ilman työlupia. Turistiviisumilla siis tulleet maahan ja tehnyt töitä ja jääneet siitä kiinni, kun on tullut joku tarkastus. Kolme niitä oli siinä ollut ja kaikille tulee jotain maksettavia sanktioita ja sille ravintolalle tulee varmasti aika paljon lisää sanktioita. Ja sitten nämä kolme ainakin, niin ne saa karkotuksen täältä ja sitten ne pääsee mustalle listalle. Siitä en tiedä montako vuotta niille tulee. Ehkä 5 vuotta. Se on kyllä aika outoa, että uskaltavat antaa ihmisten työskennellä ilman työlupia. Koska täällä kun rupeaa niin kuin ulkomaalainen firmaa laittamaan pystyyn, niin ensimmäinen asia, mihin törmää, niin on työluvat ja kaikki muut lait siihen liittyen. Että montako taimaalaista pitää olla per ulkomaalainen työntekijä firmassa töissä. Ihmettelen kovasti, jos tämä kiinalaisravintola saa jatkaa vielä, mutta täällä nyt on kaikki mahdollista. Ratsiat on tuottanut tulosta. Kyllä mä en ikikuuna päivänä täällä tekisi töitä ilman työlupaa. Siinä ei olisi niinku elämää ollenkaan. Pitäisi koko ajan varoa ja pelätä, että koska tulee poliisit. Ja sai varattua ajan ja sai hinnankin. Öljyt, filtteri ja raitisilmasuodatin 3800. Sen tietää, että ne laakerit. Ja se oli arvio vaan. Miksei ne osaa antaa oikeasti oikeita hintoja? Täällä tulee taas kaikki väärää kaistaa. Joo, pitää löytää sitten huomiseksi joku toinen paikka. B-Quick. Voisi kysästä sieltä. Käydään automaatin. Kokeillaan nyt. Mä laitoin emänälle pari B-Quickin linkkiä, niin se voi niistä kysyä, jos huomiselle saa. Tää katto taaksensa vasta, kun se oli jo mun kaistalla. Niin, ja nyt on joku meriselitys löytynyt, että turistipoliisit on saanut käyttää poliisin uniformua, kun ne on saattanut sitä kiinalaista neitokaista tänne Pattajalle. Ja saanut sen tarkastuksista 5 minuutissa läpi. Että, niin kuin mä tossa vähän meinasin yhdellä videolla, että varmaan löytyy joku meriselitys, ettei kasvot mee. Sitten mä kuulin, että niistä henkilöistä, jotka siinä saattueessa on ollut, niin niitä olisi laitettu vähän konttorihommiin sen takia. Mutta se ei ole mitenkään varmistettu tieto, en tiedä pitääkö paikkaansa. Yleensä jos täällä poliisit ja poliisipäälliköt ja muut niin vähän sekoilee tai ei hoida tehtäviensä kunnolla, niin ne yleensä siirretään jonnekin pienempään kaupunkiin. Tai sitten saavat jotain muita ikäviä tehtäviä. Tänään onkin sukunvitti aika rauhallinen. Joo, se olisi ihan kiva, jos ne nää Farangi-uutistoimistot täällä Pattajalla, niin ne, tai no toi oli Kausan Roadin
palvelusta. Uutispalvelusta tullut toi työntekijäratsia ja se on ihan kiva, kun ne päivittelis niitä sitten, että miten niissä on käynyt, että ei siellä palaa vihreät ja kukaan ei mene taas mihinkään. Ihme nytkytystä. Vittu, sieltä tulee kaikki tohon väliin. Tolta kaistalta, koska ne luulee, että siitä pääsee suoraan. Toki siitä pääsee, mutta ne joutuu odottaa kaikki, jotka kääntyy oikealle. Tämä on kyllä semmonen kumilanka tämä auto, että hohojakka. Kyllä se tos vieläkin emäntä haaveilee ihan uutta autoa. Ei nyt mitään hirveä kallista, mutta mä oon sanonut, että ei, että nyt ei. Ei ole varaa semmoiseen, että enkä mä halua ostaa mitään semmoista autoa, mistä mä en tykkää ja tälleettis. Mega Home. Toi on siis ihan uusi rakennelma tossa. Löytyy varmaan kaikkea, koti ja puutarhaa. Viestejä tuohon ruuun. Siinä on Fortti, jos joku haluaa käydä Fortteja ostamassa. Katsotaan nyt sit, kun pääsee tuonne toimistolle, että saiko se emäntä varattua Pickwickille. Mä annoin sen meidän lähellä olevan Pickwickin yhteystiedot ja sitten tän Sukumvitin Pixiin vieressä olevalle Pickwickille. Mistähän on tuommoinen vihreä taksi tullut? Olisikohan Bangkokista? Siellähän noita on. On taas yllättävän pitkät vihreät. Tämä jono kyllä kestää vähän aikaa päästä tuonne Sukumvitille. Onpa pitkä jono. Aika paljon on nyt ostettu noita New Generation Fordeja, mitä mä kuvasin siellä Pixiissä. Niin se taisi olla... Oi vitsi kuva sitten. Taisi olla Isuzu viime vuoden myydyin auto. Sitten taisi tulla Toyota. Mä en tiedä, Ford ei tainnut päästä kolmen parhaan joukkoon edes. Mut siitä nyt on kuitenkin kuukausia aikaa, kun mä niitä tsekkailin. Tänään pääsi kyllä nopeammin Sukumvittiä. Kyllä. Hieno. Keli on komia, vähän viileetä on. Eilen oli koko päivän semmonen viileä tuuli, vaikka auringossa oli kyllä ihan suhteellisen lämmin. Se on varmasti tää
globaalinen ilman lämpenemisefekti, mikä on jäähdyttänyt Taimaan. En oikein muista tällaisia kausia aiemmin, että nämä viileet kelit olisi kestänyt ihan näin kauan. Mitä nyt muistan tuosta, niin semmosia muutaman päivän viileitä öitä ollut sitten, muuten ollut aika lämmintä. Tosiaan harva pää voi muistaa kyllä ihan mitä sattuu. Ajokortti muropaketista asiaa, niin ehdotin, että pitäisikö tehdä semmonen fanipaita, missä sain ajokorttini muropaketista. Jos vaan semmonen sana löytyy. Olisiko siinä idea? Mut se olisi tosiaan taimaaksi, sitä ei ymmärtäisi kovin moni farangi. Eikä etenkään suomalaiset. Mut joo, nyt mä menen käymään tossa Seiskassa. Täällä haisee joku pulla. Niin ne, jotka ei tiedä, niin Seiska on semmonen paikka, mistä saat ihan kaikkea. Ihan kaikki löytyy Seiskasta. Melkein. Kaikki päivittäistavarajutut löytyy. Teriä löytyy ja chilettejä ja kaikki tommoset pelit ja pensselit. Ja naisille myös löytyy seivereitä varmaan, johon löytyy sieltä. Eli ja sit löytyy kannabisvettä. 17 patia. Ei oo kyllä kallis. Mulla on jäänyt puhelin, mä en saa sitä. Mut se on joku 50 senttiä. About. Tähän ei oo tullut mitään kannabisjuttuu. Nyt mä otan pari. Mä unohdin mun tehon muuten kotia, ois pitänyt ottaa. Mutta otetaan nyt näitä sitten. Nää on ihan jäässä nää tölkit. LMK-olek box. Ja otetaan nyt näitä. Nää on ollut mukavia. Nopeita eväitä. Banaanit maksaa 8 patia, eli noin 20 senttiä. Plastic bag. Kopun kap. Latejen jäi. Vaan niitä noin. Jääkahvia. Nää on muuten hyviä. Jos tykkää suklaasta, niin nää on hyviä. Ananas tommoset. Se on niinku suomalainen torttutaikina. Siellä on ananasta sisällä. Itse tykkään. Croissantei. Siellä on ihan leipää ja snacksia. Tää on sitä, mitä ei saisi kuulemma käyttää Suomessa missään ruuassa. Mikä MSG vai mikä se oli. Antaa pirusti makuja ruokaa. Täällä käytetään paljon. Täällä löytyy lihaliemikuutioita. Tää ajaa ihan suomalaisen lihaliemikuution aika lailla. Ei juurikaan makkarasopas huomannut ero. 11 pati soosseja löytyy. Tonnikala täällä on aika kallista. 47 patia on tommonen normi tonnikalapurkki. Sokeri on, no se on reippaasti alle euro. Olisiko se 80 senttiä? Joo, mikrofoni lakkas toimimasta sitten kokonaan. Vitu hyvä. Sinne meni 400 euroa. Joo, tää lähtee kyllä. Lähtee DJI:lle takaisin. Ihan paska. Semmosta. Come with me now. Come with me now.